Morjes! Mitäs nyt? Te oottakaa, miten tää vittu muuttuu lähemmäksi, kun painaa tän päälle, kun mitä ensin tähtää? No ei se, mitä se kuuluu asiaa. Näkyyks mun pää? Oho! Hommastuin sehän jalkaa. Pää mä hommastuin, mut mä en osin hommastua. No, 5 minuuttia laitoon sen. Nuska taas huulossa, niin puhe on sellaista hauskaa. Selottelista. Niin kuin mä eilen käänsin tosiaan tuon... Noi saumat. No tästä kiinni. Tää on se vieläkin siis satanan liimalle. Oho, vähän vinossa. Näin. Rotsi. Rotsi. Ei saatana. Käsi on ollut kipeä jo perkeleen kauan. Vittu kun hän näet tuon mahan yli saatanuta petoketjuun. On näkee kun laittaa se tälleen. Kyrsä. Liivasin nää lasitkin silleen, ettei ne pääse tippumaan, niin tuonne kuminauhana. No niin. Katuuskottavaa. Jätkä lähtee paanalle. Katsomaan, jos mun toiset reisitaskuhousut olis siellä korjaamalla. Tarviiks nyt vittu illapaidakin vielä? Vitut, tää on hyvä. Kengät jalkaa. Oho. Ai, morjens, katsellaan.